Moikka! Mä ajattelin, että olisi mukava tehdä tällainen video, jolla mä kerron muutamia sellaisia tapauksia, joissa voi oikeasti olla kyse siitä, että minä olen lähettänyt telepaattisesti viestejä jollekin toiselle, tai että joku toinen on lähettänyt sellaisia minulle. Mutta katsotaan ensin lyhyesti, mitä tekoäly kertoo telepatiasta. Sen mukaan telepatia on kyky siirtää ajatuksia, tunteita tai energiaa toiselle henkilölle pelkästään ajattelun voimalla. Eli se on kuin langaton yhteys kahden ihmisen aivojen välillä, joka toimii ilman aistien tai teknologian väliintuloa. Klassisen fysiikan perusteella telepatiaa ei pidetä mahdollisena, sillä aivot eivät pysty toimimaan langattomana lähettimenä tai vastaanottimena etäisyyden yli. Jotkut kuitenkin väittävät kokeneensa tämän ilmiön ja jotkut fyysikot ovat avoimia sen mahdollisuudelle kvanttifysiikan näkökulmasta. Ja mua kiinnostaakin tietää, että onko telepatia sinun mielestä mahdollista ja onko sinulle tapahtunut jotain sellaista, minkä sinä koet olleen seurausta tästä telepatiasta. Eli kerro ihmeessä siellä kommenttikentässä, jos sinulla on jotain tällaisia kokemuksia. Näissä minun kokemuksissa ei ole kyse vain siitä tunteesta, että ehkä me nyt jaetaan tietoa jollain toisella tasolla, vaan näihin tapauksiin liittyy myös jokin toiminta, jota voitaisiin pitää jonkinlaisena todisteena siitä, että tiedon tai ajatusten vaihtoa on meidän välillä tosiaan tapahtunut. Nämä on ihan minun oman arkielämän tapahtumia ja yksi näistä on tapahtunut minun tyttären kanssa, mutta loput niistä aivan vieraiden ihmisten kanssa, mikä tekee siitä ehkä vielä hieman vakuuttavampaa. Mutta sitten mennään ensimmäiseen tapaukseen. Mä kävin Espoo-areenalla äiti Amman halattavana tuossa lokakuussa ja siellähän oli tosi paljon myynnissä kaikenlaista tavaraa, joiden tuotto siis menee ihan hyvään tekeväisyyteen. Mä ostin sieltä esimerkiksi äiti Amman siunaaman korun, mä ostin sieltä kirjan ja kasvovoiteen ja näin poispäin. Useimmat näistä tavaroista maksettiin sinne tietylle kassalle kaikki kerralla. Ja kun mä menin sitten siihen jonoon, niin mä näin, että ne minun edellä olevat ihmiset saivat mukaansa jonkin ilmaistuotteen, joka näytti yhtä isolta kuin sellainen LP-levyn kuori. Eli se oli semmoinen aika kookas ja mä vaan katsoin sitä ja mietin mielessäni, että mä en haluaisi tuon kokoista kuorta kantaa mukanani loppupäivää. Mutta toisaalta, jos se mulle annettaisiin, niin mä en myöskään viitsisi siitä kieltäytyä. Sitten kun minun vuoro tuli ja mä sain ne omat ostokset maksettua, niin tämä kassahenkilö kääntyi vasemmalle, jossa oli se iso kasa niitä suuria vahvisia läpysköjä. En tiedä sen tarkemmin mitä ne oli, joten kutsun niitä nyt sitten läpysköiksi. Mutta tosiaan hän kääntyi niiden puoleen ja hänen kädet olivat siinä niin kuin niiden läpysköjen päällä, kun hän yhtäkkiä kääntyikin oikealle, jossa oli ohuita pieniä lehtisiä ja ottikin sellaisen ja ojensi sen mulle. Ja mä olen tietysti, että vau, toimiko tämä niin kuin oikeasti ja teinkö minä tämän? Voiko olla, että mä lähetin sille henkilölle jonkinlaisen telepaattisen tiedon siitä, että minä en halua sitä isoa läpyskää? No sitten tapaus numero 2. Tämä tapahtui itse asiassa minun tyttären kanssa, mutta se oli sen verran merkittävää, että haluan sen kertoa.
yhtenä päivänä me sovittiin, että me aletaan tekemään ruokaa mun tytön kanssa. Ja hän oli mennyt jo vähän ennen minua sinne keittiöön aloittelemaan. Ja kun mä astelin keittiöön, niin mä en edes tiennyt, että hänellä oli toisessa korvassa kuuloke, koska mä en sitä nähnyt. Ja mä aloin itse valmistelemaan siinä aineksia ruoanlaittoa varten. Ihan huomaamattani mä sitten hyräilin joitain säveliä, joista en tiedä mistä ne tuli. Ja silloin mun tyttö katsoi mua yhtäkkiä ja otti pois sen kuulokkeen korvastaan ja kysyi multa, että mitä sä äiti hyräilet? Ja mä sanoin, että mä en itse asiassa tiedä, enkä mitään tiettyä kappaletta. Ja silloin hän sanoi, että ne sävelmät, jotka mä hyräilin, sopii just täydellisesti siihen kappaleeseen ja siihen kappaleen kohtaan, jota hän sillä hetkellä kuunteli sieltä kuulokkeen kautta. Hän oli tosiaan 2 metrin päässä minusta, enkä mä kuullut mitään musiikkia, enkä mä edes tiennyt, että hänellä se kuuloke oli siellä korvassa. Eli se oli todella ihmeellinen tapaus. Ja vaikka mä sen jälkeenkin koitin pinnistellä, että kuulenko mä oikeasti sieltä jotain musiikkia, niin en kuulu yhtään mitään. Eikä me oltu sinä päivänä kuunneltu yhdessä mitään musiikkia, joka olisi sitten voinut jäädä mulle päähän soimaan. Ja vaikka olisikin, niin se ei selitä sitä, että minä laulan ne tietyt sävelet juuri samaan aikaan, kun hän ne sieltä kuulee. Okei, sitten 3. tapaus. Tämä tapahtui, kun mä olin kävelemässä kauppaan ja mä mietin siinä, että tällä kertaa mä haluaisin saada jostain tuotteesta ylimääräisen alennuksen. Että katsotaanpa, pystynkö mä niin sanotusti manifestoimaan sen. No, mä löysin sieltä ihan hyviä aletuotteita ja menin kassajonoon. Tässä kyseisessä kaupassa on joskus ihan hirveät jonot ja vaan vähän kassoja auki, joten siellä joutuu useinkin jonottelemaan jonkun aikaa. Aika pian mä huomasin, että ehkä nyt tuli valittua vähän väärä jono, koska se toinen liikkui paljon nopeammin, eikä siellä tullut mitään odottamattomia ongelmia. Mutta se ei oikeastaan mua haitannut, koska mä olin silloin ihan hyvällä tuulella ja ajattelin, että eihän mulla ole tässä mihinkään kiire. Kun mä sitten vihdoin ja viimein pääsin siihen kassalle, niin sen mun ostaman tarjouslohen kohdalla oli jotain pientä ongelmaa. Se kassahenkilö taisi sanoa, että koska siinä on se kilohinta, niin se sen takia jotenkin antaa väärän tarjouksen siihen tuotteeseen. Hän vähän aikaa koitti sitä niin kuin siinä korjata ja sitten sanoi, että no annetaan mennä tällä, että siitä tulee nyt vähän isompi alennus sulle sitten, mutta ei varmaan haittaa. Ja mä sanoin tietysti, että no ei haittaa ja se tarjous oli ehkä 1-2 euron luokkaa, ei mikään kauhean iso, mutta ylimääräinen tarjoushan se silti oli. Eli tapahtuiko tässäkin niin, että mä telepaattisesti lähetin tälle ihmiselle tiedon, että mä haluan sen ylimääräisen alennuksen, vai manifestoinko mä niin sanotusti muuten tämän, koska mä ajattelin sitä ennen kauppaan astumista. Tai manifestoinko minä sen kuuntelemalla minun intuitiota ja valitsemalla juuri sen jonon, jossa mulla kylläkin kesti kauemmin, mutta jolta mä myöskin sain sen alennuksen. Tai ohjasiko minun intuitio minut sinne kauppaan juuri siihen aikaan päivästä, kun tietyllä kassalla oleva henkilö
on väsynyt näiden tarjouskalojen kanssa esiintyviin ongelmiin ja joka siksi antaisi minulle sen alennuksen. Vai mitä tässä todella tapahtui? No 4. tapaus. Tämä oli sellainen, että mä tiesin, että mulle on tulossa reikihoitoasiakas tänne kotiin hoidettavaksi 40 minuutin kuluttua. Ja mun järki sanoi, että mulla on vielä vaikka kuinka paljon aikaa valmistautua, että kyllä mä nyt voin niin kuin tässä koneella vielä olla ja jatkaa tätä taistelua näiden verkkosivujen kanssa, mutta jokin tai joku muu oli eri mieltä. Eli musta tuntui hyvin vahvasti, että mun pitää nyt kuitenkin vaihtaa pois ne pyjamahousut ja laittaa päälle fiksummat vaatteet ja niinhän mä sitten teinkin. Sen jälkeen musta tuntui, että mun pitää nyt kävellä keittiöön ja kun mä tein niin mä näin, että juuri silloin mun reikihoitoasiakas asteli kohti meidän etuovea. Hän tuli puoli tuntia etuajassa ja jos mä en olisi tähän ehtinyt ollenkaan valmistautua, niin mä olisin joutunut vähän nolona menemään sinne ovelle häntä vastaan pyjamahousuissa ja pyytää, että voisitko vähän aikaa odottaa, koska mä en ole vielä ihan valmis. Eli tässäkin voidaan niin kuin kysyä, että oliko tässä kyseessä se, että mä aistin jotenkin tämän asiakkaan olevan tulossa? Tai ajatteliko hän minua ja minä sen takia aloin toimimaan? Vai lähettikö hän jopa telepaattisesti minulle tiedon omasta tulostaan, jonka minä vastaanotin ja jonka mukaan minä sitten aloin toimimaan? Vaihtoehtoja on varmasti monia, mutta sitten mennään 5. tapaukseen. Tämä tapahtui jälleen kerran kaupassa. Mä nimittäin tykkään ihan tosi paljon käydä kaupoissa ja viettää välillä paljonkin aikaa siellä. Ja tietysti siinä on sekin etu, että kun rahatilannetta ajattelee, niin on hyvä käydä siellä ilta-aleissa ja hyödyntää ne. Erään kerran mä olin lähikaupassa ja mulle tuli vaan siellä sellainen tarve sanoa mielessäni, että minä toivon, että jokainen ihminen, joka käy tänään tässä kaupassa, pystyy tekemään parhaat mahdolliset ostovalinnat oman terveytensä kannalta. Tällaiset sanat mulle ikään kuin annettiin ja toisaalta se kuulosti mun mielestä vähän niin kuin jopa rukoukselta. Sitten mä tein ostokseni ja kun mä pääsin siihen kassalle, mä huomasin, että mun taakse tuli mies, joka osti olutta sellaisen tosi ison päkin ja nosti sen siihen hihnalle. Ja kun mä maksoin ostokseni ja menin pakkaamaan niitä, niin huomasin, että tämä mun takana oleva asiakas juoksi yhtäkkiä sinne vihanneksia ja marjoja sisältävälle hyllylle ja hän otti sieltä rasiallisen pensasmustikoita. Sitten hän juoksi sen rasian kanssa takaisin kassalle, ojensi sen sille kassahenkilölle ja sanoi, että minä otan vielä nämä. Eli saattoiko tässäkin olla kyse siitä, että minä jotenkin omilla ajatuksillani sain hänet ostamaan ne mustikat. Se voi tuntua jonkun mielestä tosi hullulta, mä ymmärrän, mutta kuinka monen pelkkää kaljaa ostamaan tulleen ihmisen olette nähneet viime hetkillä lähtevän vihanneshyllylle ja ostamaan sieltä jotain oikeasti terveellistä? En usko, että kovin moni on sellaista nähnyt. Eli ehkä on mahdollista, että minä jotenkin sillä pyynnölläni tai rukouksellani vaikutin hänen ostoksiinsa.
Tietysti olisi kaikkein paras, jos ne kaljat olisi jäänyt kokonaan ostamatta, mutta hyvä näinkin. Onkin hyvä muistaa, että me tosiaankin vaikutetaan toisiimme ja toistemme asenteisiin, toistemme valintoihin ihan hurjan paljon enemmän kuin me itse edes ymmärretään. Tosi moni on nyt sanonut viime aikoina, että nuo mun hoidot on tuntunut hurjan voimakkailta. Joten nyt jos koskaan kannattaa varata aikaa tai tulla mukaan vaikka tuonne huikeaan porttipäivän hoitoon, joka on Zoomissa 11.11. Ja jos energioiden kohottaminen ja jaksamisen lisääminen kiinnostaa ihan päivittäisellä tasolla, niin tuolla mun nettisivuilla on tarjolla myös ryhmähoidon ja erään ihan huikean tuotteen kokeilupaketin yhdistelmä. Ne maksaa yhteensä 40 €. Mä oon suoraan sanottuna äimän käkenä siitä, että mitä tuo tuote on saanut aikaan mun omalla kohdalla ja niin lyhyessä ajassa. Ja aina kun mä löydän jotain tällaista ihanaa ja ihmeellistä, niin tietysti mä haluan jakaa sen teidän kanssa. Eli kyse ei ole todellakaan vaan siitä, että haluaisin myydä teille jotain. Mä oon nähnyt, mitä se on tehnyt mulle muutamassa viikossa ja mitä se on tehnyt muun muassa mun tyttärelle. Ja siksi mun täytyy sekin tässä mainita. Eli tuolta mun nettisivulta pääset mukaan pelkkään porttipäivän hoitoon. Voit tilata tuon pelkän kokeilupaketin tai nämä kaksi yhdessä hieman halvemmin 40 €. Ja odotan kyllä ihan innolla, että minkälaisia palautteita näistä sitten on luvassa. Hei, kiitos ihan mielettömästi, kun katsoit. Kiitos, jos tykkäät ja kiitos, jos kommentoit sinne kommenttikenttään vaikka jotain sun omaa kokemusta näistä asioista. Oikein ihanaa päivää sinulle, iloa, valoa ja rakkautta sinun elämään. Ja nähdään taas. Moi moi!